porukassa, mutta jälleen se sieltä löytyy ja pitkä avaus, joka onnistuu hyvin. Siinä Tuomainen saa nyt pahan tällin polvensa ja jäähy on tulossa. Nimenomaan näissä IFK:n täytyy olla kylmänä, ettei lähde toiseen lyöntiin, kolmanteen lyöntiin, vaan se pääsi pelaamaan ylivoimaa. Kuitenkin Lions pyrkii vielä provosoimaan tilanteen jälkeen ja tasoittamaan jäällä tilanteita. Luutuille nimenomaan vähän kylmänä vaan noissa tilanteissa. Siinä nyt nimenomaan Len Parry oli aivan sikailutuulella. Hän tuli takapäin vielä nyrkkeineen Jarkko Ruudun päälle. Ja tässä Parry selittää nyt tekosiaan. Mies on pelannut NHL:ssä, Pittsburghissa ja Floridassa ainakin urallaan. Tämä on sitä peliä, mitä Frankfurt haluaa ja vieraissa varsinkin, että saa pelin sekaisin ja saa sen rikkonaiseksi. Koska just mitä alussa puhuttiin ottelukuvasta, niin aika lailla pelatunutta pikkupossua myös omassa liigassaan. Myös IFK jäähuaition portti on auki. Sapo siinä juttelee Jodbergin kanssa. Pari istuu jo paikalla. 2-minuuttinen tulee hänelle ja taitaa sitä tulla enemmänkin. Von Stefanelli menee sinne. Tuossa tulee tuo erittäin törkeä taklaus Tuomasta, kun Stefanelli nimenomaan on jalka esissä. Ja nämä on tilanteita, mitä pelaajatkaan ei halua tuolla jäällä, koska toi voi särkeä polvea ja siteitä polvista. Toi on sitä, mitä ei kaivata. Taklaus kuuluu peliin, mutta tuommoiset polvella kurkottamista ei kuulu peliin. Tii paikkaamaan tuon tilanteen, että sen vaarallisempaa siitä ei syntynyt, mutta jälleen helppo kiekon menetys. Ruutu törmää siinä nyt vauhdilla Sapoon ja tämä tietää varmasti sitten sitä käinää, että sieltä tullaan vai Ruutua kohti ja kyllä Ruutu on merkattu. Tämä mies oli nyt Chris Snell, joka tuli kostamaan tuon tilanteen. Ja tässä voi olla vielä Dortmundilla huikeat paikat. Nimenomaan ajatellaan IFK:n kannalta, että he saa nyt kuitenkin koko ajan niin turhaa iskua niskaan ja 2-0 tappiolla, että puhuttiin sitä hermokontrollista, niin on mukava katsoa, kuinka pitkä se IFK:lla kestää, koska kyllähän heilläkin toleranssi ja kynnys niin lähtee lämmintään joskus on todella alhainen. Kyllä, tässä on nyt esimerkki siitä, mitä Sakke tuossa totesi, eli lentomatkaa tälle puolelle mannerta tai rapakon yli, niin kyllä koventaa miestä hirvittävästi, nimittäin kyllä tämä Snellkin on ollut varsin pehmeä kaveri tuolla. Katsotaan nyt vähän saavutuksia. No, Los Angelesissa ja Torontossa pelattuna noin 30 NHL-peliä. No, se oli puhdas taklaus nyt Ruutulta. Monista hänen nousee kädet, mutta tässä tilanteessa ei nouse. Ja nyt tulee Snelli pian, niin pyörinyt täysin heidän puolustuspäässään. Muutamia ehkä tämmöisiä pistohyökkäyksiä joukkueella on ollut, mutta nyt kyllä peli on ollut hallussa IFK:lla. Mutta nyt tuli heti paha tilanne. Ei pitäisi puhella näistä näin. Tämä on hyvin tyypillistä. IFK:n maali siirtyy pois paikaltaan. Ja Dortmundin käsi oli pystyssä. Sieltä tulee rangaistus IFK:lle kiinni pitämisestä. Ja onko Kortelainen tuo rangaistuksen saaja? Nimenomaan Kortelainen pelaa takamiestä pois tuossa. Tämä on Frankfurtin se, että he ei tee kuitenkaan mitään. Jos jätetään tämä tökkimisosasto pois, niin tämä heidän pelaamisensa on kuitenkin pelkistetty yksinkertaisesti. Nyt on IFK:lla kuvio valmis. Karalahti, tykki puhuu. Kiekko pomppii siellä maalin eteen ja siinä on Nieminen paikalla. Ei onnistu Nieminen. Ja edelleen. Tulee lisää. Ja tulee kymppi. Ja lentää ulos. Chris Snellin peli taitaa loppua tähän hetkeen. Ei, mun mielestä tuli kymppi. Katsotaan käyttäytyminen. Lyhyellä englannillakin olisi pystynyt hyvin kääntämään huulilta toi, mitä sieltä tuli toi teki. Nimenomaan tossa ajatellaan, millä tavalla Kaltoa pelattiin. Siis ei häntä pelata rumaa, mutta tää kahdella mailalla pelaaminen on käsittämätöntä. Myös SM-liigassa nykyään maali edessä. Tästä kuvasta se varmasti näkee. Katsoo. Kaltolla on täysin mahdoton pelata, kun no niin, te taas. Menomaan. Mä ymmärtäisin oikein puhutaan fair-pelistä ja puhtaasta pelistä, jos tää tekisi joku muu joukkue kuin tämmönen tavallaan puolirikollinen Frankfurt Lions. Tuo sä loit sille. No, tässä mailoja. Mikä näistä seuraavaksi mitataan? Eikä ole mistään nuorisorikollista kysymys, nimittäin joukkueen keskikään on varmasti yli 30 vuotta. On pitkälti, on pitkälti. Tästä joukkuetta saa hakea. Jos
katsotaan kokoonpano, niin Snell on syntynyt 71, Palmer 74, no Vorobiev on 75. Se oli ykköskentällisessä, oli kolme pelaajaa, mutta kahdessa muussa kentällisessä on tasan kaksi. Eli Resak on 70, kuten Toni Porkka. Kaikki muut ovat 60-luvulla syntyneitä, eli ei mikään hirvittävä tulevaisuuden porukka. Mutta siinä halutaan sitten IFK-pelaaja Porkan seuraksi, kun Porkka sai tuon käyttäytymisrangaistuksen vielä, käytösrangaistuksen. Jarmo, mitä siellä nyt oikein tapahtuu? Olet lähempänä keskipistettä. Joo, täältä voidaan kertoa se, että nyt IFK on huolto näyttää keräävän täällä kaikki IFK-mailat ja ne tuossa juuri häviävät tuonne hallin uumeniin. Ilmeisesti on sitten pelossa, että nuo kaikki mailat tultaisiin mittauttamaan ja kohta IFK:lla ei olisi pelaajia ollenkaan, mutta uskon, että noin mailat, kun niitä löytyy joka joukkueessa, totta kai se on varmasti väärin mittojen mukaan, mutta mihin pitäisi puuttua? Päätellään Mika Nieminen, ja se oli virallisissa otteluissa Mika Niemisen ensimmäinen maali IFK-paidassa. Siinä aikaisemmin 4-3 vastaan tilanne, esimerkiksi Porsaatolla oli kyllä loistava paikka tuonne maan. Kovaa Mäkiahon taklaus. 3-2 ovat lukemat, kun ensimmäisen jälkeen olivat siis 0-2. 20 peliminuutin jälkeen Tammi torjuu ja lyö pesäpallomaisesti pallon. Kun... Eihän jäähylle, että kakkospoutsit vois mun mielestä siirtyä myös tuonne jäävaikion puolelle. Ruutu pelaa taaksepäin Karalahtille. Karalahti pelaa sinne Saluunille. Porsaatto maalin takana kiekon kanssa. Saluun. Ja Ruutu saa siellä keppiä ja myrkkiä. Tulee kaikkea mahdollista, mitä ikinä vaan voi tulla. Voi hyvä tavaton. Naurettavaa toimintaa. Aivan pelle. Tämä on Heivaade. No tästä miehestä riittää kyllä kertomista. Missä hän on muuten ollut tämän puolitoista erää, kun ei ole aikaisemmin nyrkit heillut? Pääsi varmaan nyt vasta kentälle, tai sitten me emme ole havainneet. On. Havainneet villasitakaan. Mut sen verran maitohappo noussut nyt korkealle, tuota ei löyty muuta reagointimalleja kuin miehestä, toi. Miehestä voisi kertoa sen, että viime vuonna IHL:ssä 50 ottelua, 299 minuuttia, ja se selittää, miksi hän on tällä hetkellä täällä Euroopassa. Ja 299 minuuttia, ja siellä tulee keppiä, nyrkkiä vähän välillä, aivan kuin Mike Tyson. Ja uudestaan sieltä noin, ja lähtee vasen koukku hyvin. Oikeahan se oli. Ja Ruutu tekee nimenomaan sitä työtä, mitä hänen pitääkin tuossa maaliteita. Siellä pyrkii proposoimaan jo kaikella tavalla tuomaristoa omaa joukkuetta. Mutta mä uskon, että IFK on pysynyt rauhallisena ja viileänä, niin kuin on pysynyt tähänkin asti loistavasti tässä tökkimisessä ja pukkimisessa. Jukka Tammisen sijaan ei pysynyt viileänä, vaan tuli maaliltaan pois. Ja maalille tulee Ranskan maajoukkueen maalivahti Fabrice Leneni. Tammi varmaan kyllästyi myös vähän oman joukkueensa käytökseen samalla. Hän on todellakin julkisuudessa antanut lausuntoja, joissa ei ole aivan samaa mieltä tästä joukkueen pelitavasta tyylistä. Ja jäähypenkille lisää. Lempari 10 minuutin käytösrangaistus tässä tilanteessa. Tästä puuttuu moraali täysin tästä joukkueesta. Ja tuuletus päälle. Voi hyvä tavaton. Rytman taistelee siellä ja antaa vähän poikittaistakin keppiä. Nyt viedään kiekko sitten ulos tuolta IFK:n puolustusalueelta. Ja Lydmanin taklauksen jälkeen sinne vähän hermostuu Lionsin pelaaja. Pelaaja pääsi siinä väliin katkaisemaan tuo tilanteen. Lions pyörittää nyt omia peliään. Sapooli siellä. Ja siellä on jälleen sitten pieni. Ja Sarponen ottaa sitten paljaat kädet esiin. Voi poikaraukkaa. Ei tässä tapauksessa voi enää puhua pojasta. Suomessa tästä pantaisiin jo hoitoon mies. Ja saa vielä kaiken hyvän lisäksi varmaan turpiinsa Sarponen tuosta tilanteesta. Jose etunimi pojalla ja tuntuu siltä, että käytöskin on vähän liian näin. Tiedä mistä päin tämä... Sarponen. Lydmanilla on kulmakin auki siellä. Jos ei näitä katuterroristeja saada kaukalosta nyt pian pois, niin johan on kumma juttu. Mutta kun hänelle kävi vähän sillä, että jos ajatellaan taas tähän kulttuuriin liittyvällä jutulla, niin Sarponen sai turpiinsa tuossa jutun. Jarmo taisi näyttää aika pahalta tuo Lyrmanin kulma. No kyllä,
Kyllä, toki siinä oli melkoinen ventti, niin kuin Jani Nikolakin ensimmäisessä erässä, ja IFK-lääkäri kertoi, että Nikolle omeltiin silloin 8 tikkiä. Uskoisin, että varmaan saman verran joudutaan tuohon Lydmanin silmäkulmaan laittamaan. Mutta aika hurjan näköinen kaveri tuo Lydman kaiken kaikkiaankin, kun on vielä ottanut tuon urheilijoiden nykyisen hiusmallin, kun tuosta ohi meni, mutta lääkäri hoitaa Lydmanin kuntoon ja sen jälkeen kaveri on taas pelikykyinen. Lydman tuossa näytti aika hienosti, kuinka naapurin mieheltä riisutaan vaatteet. Kukahan hoitaa Sarpen näin kuntoon? Siihen ihan tavallinen lääkäri riitäkään. Ei riitä, se on kyllä ehdottomasti näin. Käsittämätöntä, että tällä tavalla. Ja tämäkin kaveri on pelannut siis NHL:ssä. Siellähän tällaisesta käytöksestä, okei, kyllähän sillä tappelut on tietysti sallittuja, mutta tämä nyt on jo niin kuin jotain aivan käsittämätöntä ollut, tämä Lionsin käyttäytyminen. Koko oikeastaan toisesta perästä lähtien ja oikeastaan ottelun alusta lähtien, kun vähän katsotaan värkityillä lasien läpi. Sarpanen suihkuu, mikä on aivan oikea ratkaisu. Odottelemme vaan, kuka on seuraava mies Lionsista, joka kokee tuon luukun aukaisemisen. Mennään vähän taaksepäin, mitä keskusteltiin siitä, että kun he tulee Eurooppaan, niin tulee niin paljon yhtäkkiä voimaa lisää ja haluaa tappeluja lisää. Erätaulua juttelin Janne Laukkasen kanssa. Janne on Ottavan pelaaja ja ei ole tällä hetkellä Ottavassa, koska on polvivammainen. Menee sinne pari viikon päästä harjoittelemaan ja kuntoutukseen. Niin hän kertoi esimerkiksi, että tämä numero 5, eli Stefanelli. Ja katsotaan tämä vielä loppuun. Lydmanilla pistejohto tällä hetkellä ihan selvästi. Ei osu oikein nämä... Tiedän, mistä tuo kulma sitten aukasi. Kyllä, mutta tulee yhden kerran alas, mutta nimenomaan tuossahan pyritään tuohon. Lydmanin hyvin, kun ajatellaan nyt tätä taistelua, niin hyvin pystyy pitämään tasapainon. Se saa riisuttua nimenomaan paidan tuosta Sarpaneelta. Ei toi tarvi meidät enempi seurata ja kommentoida. Nimenomaan Janne Laukkanen kertoo tuosta Stefanellista esimerkiksi. Se on täälläkin on jonkun verran kukkoillut ja esittänyt kovaa poikaa, että Ottavassa viime syksynä vuosi takaperin ei harjoitusleirin aikana eikä harjoitusotteluissa edes taklannut ketään. Kusalun olisi toivonut. Rafalski ja lämäri lähtee. Kivi uhuva laukaus ohi maalin. Karalahti. Saluun hieno syöttö sinne Rafalskille, joka antaa aivan tyhjin Forsaattolle. Kyllä Brian Rafalski on tämän päivän ehdoton tähti. Ajaa. Heivaad voi taivas. En tiedä enää mitä sanoisi. Täydellinen pimppupää tämä Rick Heivaadkin tässä tilanteessa. Se oli erinomainen JFK-ylivoimapeli, nimenomaan sitä, mitä he haki tältä Salunin puolelta, Salun Rafalski-akseli. Rafalski näki vielä Forsaaton, joka nousi tuohon takatolpalle. Minun tekisi mieleen sanoa, että ellei tälle asioille nyt jo jotain tehdä, niin tähän menee aivan. Tällaiset gangsterit pitäisi kyllä ehdottomasti lähettää sukellusveneellä takaisin Kanadan puolelle. Ei vaan siis viime vuonna Quebecin joukkueessa muistaakseni no, liihoilla. Nythän on tuomareidenkin kimput. Aivan pimpomies. Ja tässä oli vaan tarkoitus vähän ruutua muutamien tilanteiden vuoksi ehkä opettaa ja pimpo kun on, niin tällainen on. Anteeksi hyvät katsojat, mutta tässä tilanteessa ei voi enää kyllä olla arvostelematta näiden veijareiden käytöstä ja tässä yksi niistä pahimmista ja tässä ottelussa Rick Heivaad. Toivottavasti se, että me ei tiedä ihan tarkkaan EHL-liigan rangaistuskäytäntöä, mutta että supervisor ja ottelu supervisorina on J.P. Vuorinen tekee raportin ja myös vähän lisää seuraamuksia seuraus näistä. Ei muuta voi toivoa, siis se on aivan pakko, eihän tällaista voi sallia. Tähän pitää puuttua jo kansainvälisen jääkiekkoliiton, jos ei muussa tapauksessa, tämähän menee aivan pelleen aika. Ja tästä jälkitilanteesta Heyward saa pienen paniikkikohtauksen. Mistä sait sen pienen siihen? Noin, sieltähän ilmestyi. Voi tulee, Forsaatto. Ruutu mukana, Saluun mukana hyökkäyksessä, Ruutu sinne. Ja maalivahtikin ottaa jo Ruutua poikittaisella mailalla. Ja sitten Ruutu saa jälleen poikittaista mailaa sieltä. Tähän menee aivan pelleilyksi tämä homma. Ja sitten vielä koukkua maha ja vielä perää ja... Bon Stefanelli, mies, josta Laukkanen aivan pimeää touhua. On kovia poiki. Voi voi. Tässä näin maalivahti ottaa Ruutua ensin. Ruutu vetää sinne, sitten maila on ehkä vähän korkealla. Sieltä tulee Vorobjev. Kädet ylhäällä. Ja sitten pian Bon Stefanelli vielä sieltä. Siitä painuu Ruutu välistä, Stefanelli roikkuu mukana ja sitten...
No pitäähän siinä ruutu kyllä vähän mailasta kiinni ja sitten tulee sinne mahaan. Se on aika mielenkiintoinen ajatella jo seuraavaa peliä, näitä keskinäistä peliä Frankfurtissa, että tuota, minkälainen otteluluonne tulee siellä ja tarviiko IFK todella muutaman, sanotaan kovemman pelaajan sille reissulle mukaan. No, mittautti mailaa. Siinä tulee nyt kyllä kavennusmaali. Ei oikein tule kannustusta. Tämä oli provosoivia eleitä tuonne. Kyllä. Jack Kirton maalin tekijänä 8-3.